Euroopan Poker Tour on käynnistynyt täällä Kiovassa ja nyt me olemme Kiovan Sportpalasessa, vanhassa arvokkaassa urheiluhallissa, josta voisi sanoa, että Helsingin jäähallin rakentajat esimerkiksi ovat käyneet ilmeisesti ottamassa oppia. Ainakin nämä sivutilat ovat hyvin samantyyppiset, karuinen betonipylväineen, että sellaista vähän DDR-arkkitehtuuria täällä on. Tuolla katorajassa on komea lippurivisto, jossa on muun muassa Latvian, Liettuan, Eestin, Puolan, jopa Kanadan ja Brasilian liput, mutta Suomen lippuhan sieltä puuttuu. Yhtään suomalaista pelaajaa ei siis ainakaan toimituksen havaintojen mukaan täällä turnauksessa pelaa. Suomalaisen edustus on tällä kertaa jakajien, Riston, Tomin ja Jonnan. Varassa Jonna onkin tässä työn touhussa, jakaa kortteja Darja Minierin pöydässä. Hei, terkkui kotiin, lähtäkää vessapaperiin. Ja sieltä Jonnan iloiset kommentit. Ja Darjan pelit on myös lähtenyt vauhdikkaasti käyntiin pari tuntia sitten. 30 tonnin aloitustäkin Darjo on onnistunut jo oikeastaan tuplaamaan. Hänellä on hieman yli 60 000 ja nytkin hän on tässä kädessä aktiivinen. Katsellaan, kun on vauhdikasta peliä, niin siellä on 10, 4, 3 floppi ja siinä oli kaksi ruutua flopissa ja nyt tuli kakkonen ja venäläispelaaja on nyt maksanut lyönnin flopista, lyönnin töönistä. Katsotaan, kuka riverissä käy. Patta rouva, ei siis värin mahdollisuutta ja Darjo posauttaa mitä ilmeisimmin vielä kolmannen kerran. On lyönyt koko aika potin suuruisia lyöntejä ja nyt tulikin sitten venäläispelaajalta nopea kippi, että Darjo siinä tienasi vauhdikkaasti pari tuhatta pistettä. Ja niin kuin näette, niin silloin kun peli hänellä kulkee, niin päätöksiä ei ihan hirveän kauan mietitä, vaan ne tulee kuin apteekin hyllyltä nuo lyönnit ja silti aina ihan järkevän ja oikean kokoisina. Että käteispelirutiinia Darjolla on valtava määrä. Mennäänpä vähän tänne eteenpäin ja katsellaan, onko täällä mitään muuta mielenkiintoista. Tuolla naapuripöydässä näkyy herra harmaassa hatussaan. Hän on mies Ranskan maalta. Hänen nimensä on Nicolas Levy. Hän on myöskin EPT-vakiokasvoja. Pelaa useimmissa EPT-turnauksissa. Nicolasin pelit ei ole lähtenyt niin hyvin kuin Darjon. Hänellä on jäljellä hieman yli 20 000 merkkiä nyt tuossa edessään. Sitten kun mennään eteenpäin, niin tuleekin toimitukselle vähän tuntemattomampia pelaajia. Tässä turnauksessahan ylivoimaisesti eniten pelaajia on Venäjältä. Todennäköisesti heitä on noin kolmasosa kaikista pelaajista. Isäntämaalla on jonkun verran edustusta. Sitten paljon pelaajia on myös Italiasta. Niin kuin todettua, niin pohjoismaisia pelaajia on todella vähän. Ruotsalaisia muutamia, norjalaisia ei ole näkynyt oikeastaan ollenkaan, tanskalaisia on muutamia. Sitten mennään vähän eteenpäin ja katsellaan. Täällä on tässä nämä pääturnauspöydät oikeastaan tällä puolella loppuukin. Ja tässä sitten kun katsotaan, niin on tämmöinen pieni aukko rakennettu tähän keskelle . Ja sitten tuolla toisella puolella salia on sivuturnaus, 1 000 euron Freeze Out Texas Hold'em -turnaus. Täällä pelaajat eivät pidä mitään valtavaa kiirettä turnauksiin rekisteröitymisessä. Tänäänkin, kun tätä sivuturnausta pystyyn, niin vartti ennen turnauksen alkua oli 12 pelaajaa ilmoittautunut. Ja nyt kun katsotaan, niin siellä sivuturnauksessa on kuitenkin 11 pöytää, eli satakunta pelaajaa on loppujen lopuksi sitten tullut turnaukseen. Että pelaajilla tuntuu olevan semmoinen tyyli, että ihan vasta viime hetkellä päätetään, että osallistutaanko vaiko ei. Nyt kuvaajamme on löytänyt tuolta John Kappain, jota EPT:n vakiohieroja Suki siellä hieroo. Johnillehan tämä vuosi on ollut hieno vuosi. John voitti yhden VSOP-turnauksenkin. Ja ainakin Helpin Juhaa tämä Johnin menestys jaksaa hieman hämmästyttää. Kun Juhalta kysyin keväällä, että mitä mieltä hän on Johnin pelityylistä, niin hän sanoi, että no toihan on kaveri, jolla on viimeisen 10 vuoden aikana joka käteen, missä se on showdowniin joutunut, niin on ollut lähinnä saletit.
ja tota, Juha oli sitä mieltä, että John tiedetään jo niin tiukaksi pelaajaksi, että se muodostuu hänelle jonkinlaiseksi taakaksi, mutta ilmeisesti pelityyliä on pystytty sitten varjoimaan, koska Vegasistakin tuli komeaa menestystä. Tuolla taustalla olevassa pöydässä näkyy Venäjän tunnetuin naispelaaja Lia Gerasimova, joka herätti ensimmäisen kerran huomiota EPT Lontoossa viime vuonna, jossa hän oli pitkään turnauksessa kärkipaikallakin ja kaikki ihmetteli, että kukas tämä tämmöinen venäläisnainen on, joka noin hienosti pelaa pokeria. Sittemmin hän on oikeastaan muuttunut näiden EPT-turnaustenkin vakiokasvoksi ja hänet tiedetään taitavaksi hyväksi pelaajaksi. Tällaiselta täällä näyttää. Katsotaan vielä tuonne nopeasti tuonne katsomoon, niin näette, että todellakin on kyseessä urheiluhalli. Täällä on pelaajien ystäviä ja tuttavia nyt sitten tuolla katsomassa ja kannustamassa heitä. Täällä on todellakin suurta urheilujuhlan tuntua ja tää on ihan mukava ja miellyttävä paikka pelata pokeria. Pysykää Pokerikom-kanavalla, lisää mielenkiintoista materiaalia tästä turnauksesta tulee runsaasti. Kiitos, hei!